Ville Wikstedt, moi. Tänään olisi tarkoitus puhua mausteista. Mä kävin tuossa aamulla kaupassa. Siellä oli taas tullut syksyn uusi kurpitsasato myyntiin. Ihan superhyvän näköistä. 2,95 hinta edullista. Mulla rupesi tekemään mieli semmoista oikein todella mausteista kurpitsapataa, jotain vähän tulista kurpitsakeittoa ja vaikka mitä tuli mieleen. Mutta sitten mä muistin, että mun on pakko tsekata toi oma pakastin, että mitä sieltä löytyy viime vuodelta. Vähän niin kuin mä pelkäsinkin, niin siellä alahyllyllä oli vaikka millä mitalla kuutioituna viime syksyisiä kurpitsoita. Mulla on ihan sama tällainen kurpitsahulluus iskee aina joka syksy, ja sitten mä ostan sitä paljon, mä pakastan sitä. Mulla on aina ideana, että mä talvella, kun alkaa vähän kylmenee päivät, niin sitten teen oikein todella mausteisia tulisia juttuja, ja niitä on kiva syödä, mutta sitten siinä käy niin, että mä teen aina siinä syksyllä aika paljon niitä, sitten siihen tulee pieni semmoinen stoppi, että teekään mielikurpitsaa, vähän vaihtelua jotain muuta, niin sitten ne unohtuu sinne pakkaseen. Todennäköisesti käy taas sama ensi syksynä, kun nyt kun on nämä pakkasesta tehnyt nämä ruoat pois, niin sitten ostan uutta ja pakastan ja unohan, mutta eipä siinä mitään. Se oli ihan hyvä juttu, niin sitten kun minulla rupesi tekemään mausteista ruokaa mieli, niin sitten mä teen vihdoinkin tästä maustamisesta podcastin. Mulla on pitkään mielessä, että mä voisin kertoa, että mitä mä maustan, mitä ajatuksia mulla on maustamisesta. Ja nyt tässä oli hyvä aasinsilta sitten tulla tähän. Mutta mennään asiaan. Aloitetaan vaikka noista kuivamausteista, mitkä on ehkä se tyypillisiä yleisin mauste, mitä tulee käytettyä mulla kanssa. Niin siinä on muutamia asioita, mitä kannattaa opetella ja ottaa käytäntöön. Ne muuttaa, ainakin mulla muutti ihan täysin sen koko maustamisen ja sen ajatuksen mausteiden käytöstä. Ensimmäinen niistä on paahtaminen. Se on ihan superhyvä juttu. Eli otatte vaikka ihan mustapippurin, kun normaalisti se, niin kuin myllystä mä oon laittanut itsekin ja laitan edelleenkin aina silloin tällöin, jotkut laittaa ihan valmiiksi jauhettua pussista. Se mylly on parempi kuin se pussijauhettu, kerron kohta miksi. Mutta vielä parempi on se, että otatte kokonaisia mustapippureita, laitatte ne kuumalle pannulle ja paahdatte niitä hetken. Käyttäkää pinnottamatonta pannua. Pinnotettu pannu on silleen vähän huono, koska nämä teflonit ja nämä, niin ne ei kestä korkeita kuumuuksia. Ne sulaa se pinta siitä. Ei nyt silleen niin kuin sulaa ihan niin kuin nesteenä pois siitä, mutta se niin kuin pikkuhiljaa tulee siihen ruoan mukana sitten elimistöön ja se pannu menee pilalle, kun siinä ei enää ole sitä kunnollista paistopintaa. Ja mä kerron näistä pannuista vähän toisessa jaksossa enemmän, että mä itse käytän pelkästään pinnottamattomia käytännössä. Mulla on yksi pinnotettu pannu, sillekin on tietyt paikkansa, mutta niin kuin yleensä niin aina pinnotettu. Ja niissä se on enemmän niin kuin paistotekninen juttu se, että tarttuuko siihen vai ei. Mutta tullaan siihen sitten toisen jakson yhteydessä noihin pannuihin. Mutta jos teiltä nyt löytyy vaikka valurautapannu kotoa, niin laittakaa se liedelle, liesi noin 2/3 teholle. Semmoinen ei ihan täysille, mutta kuitenkin sillä, että se on reilusti kuuma. Sitten pippurit siihen ja paahdatte niitä hetken. Varokaa, että ette polta. Se niin palannut pippuri ei ole sitten enää hyvän makuinen. Ja semmoinen pari minuuttia. Siinä alkaa semmoinen pieni rakse kuulua sitä pippurista, kun se on kunnollista. Sitten vaan pippurit pois, pieni jäähdytys, mortteliin ne ja sitten jauhatte ne hienoksen pippuri. Jos teillä ei ole morttelia vielä kotona, niin vakavasti kannatan suosittelen harkitsee sen hommaamista tai sitten laitatte joulupukille kirje, että jos saisitte vaikka joululahjaksi. Se niin on todella hyvä kaikessa tässä maustamisessa ja sitä voi käyttää monen muuhunkin. Siinä voi tehdä vaikka peston tai paljon käyttötapoja, mutta tämä maustaminen erityisesti, niin siinä se on niin ihan ykkösvehe. Ja ihan sama kaikilla muillakin, eli jos te käytätte kanelia, niin ostakaa kanelitanko kokonainen, siitä nappaset sen kokoisen palan kun tarvitte, paahdatte vähän aikaa sitä tankoa ja jäähdytätte mortteliin ja sitten jauhatte hienoksi ja siitä sitten ripsuttelette sen johonkin, mihinkä käytättekään vaikka joulupuuron päälle. Ja erittäin hyvä. Ja mikä tässä on sitten vielä kiva, että sieltä tulee ne mausteiset aromit niin kuin leijailee koko keittiön sillä hyvällä tavalla, että sitten tulee oikein semmoinen kunnon kokkausfiilis, kun sieltä alkaa tulla sitä. Ja ne mausteet muuttuu, niiden makumaailma syvenee, niissä tulee paljon kaikenlaista uutta, mitä et olisi huomannut, että siinä mausteessa on. Ja kanelin pitää sen verran, kun otin nyt esimerkiksi, niin sanoa, että kanelissa on 2 eri lajiketta.
Siinä on semmoinen kassiakaneli ja seilonkaneli. Mä käytän itse pelkästään seilonia. Siinä on 2 tosi hyvää syytä. No ensinnäkin siinä on, että maku, se on mun mielestä, mä tykkään sitä seilonin paremmin. Se on vähän miedompi, mutta se on vähän hienostuneempi se maku. Se ei ihan niin semmoinen karvan makuinen, mitä toi kassiakaneli. Mutta sitten yksi tärkeä asia on se, että kaneli sisältää kumariinia. Ja varsinkin tämä kassiakaneli, niin siinä sitä on tosi paljon. Ja seilonissa sitä ei kuin murto-osa tähän verrattuna. Ja tämä kumariini niin se on toksista, eli se on myrkyllistä maksalle ja se rasittaa maksaa tosi paljon. Sen takia onkin suositeltavaa vaan semmoinen noin teelusikallinen päivässä syödä kanelia. Toki sitten kun tulee tämä joulupuurohulluus päälle ja sitä pitää aamuin illoin syödä sitä puuroa, niin ei mitään väliä, jos viikon verran nyt vetelee sitä kanelia vähän reippaammalla kädellä, mutta kannattaa olla vähän tarkkana siinä, että paljonko sitä syö. Sen takia kannattaa käyttää sitä seilonia, niin siinä se ei ole niin tarkkaa, koska siinä ne pitoisuudet on pienet. Ja varsinkin, jos teillä on pieniä lapsia syömässä, niin erityisesti heidän kohdalla kannattaa vähän tarkkailla sitä kanelin määrää, että se ei rasita maksaa. No mistä sitten tunnistaa tuon seilonkanelin ja kassia? Nyt, valitettavasti se on nyt hinta, että se on paljon kalliimpaa tuo seiloni. Ja sen takia sitä yleensä, kun ostatte joku tämmöisen valmiin kanelijauheen, niin se on yleensä sitä kassiakanelia ihan sen hinnan takia. Ja aina siinä lukee, että se seilon, jos se on sitä seilonia. Jos sitä ei lue, niin sitten se valitettavasti ei ole sitä noin pääpiirteissään. Mutta onneksi sitä saa hyvin. Sitä saa nykyään hyvin marketeista ja varsinkin noista erikoisruokatarvikekaupoista. Ja jos sitä ei löydy siitä lähikaupasta, niin kannattaa vähän googlata, mistä sitä saa ja kysyä, että voisiko sitä vaikka tilata sinne. Et ihan todella hyvä mauste. Ja sitten tuossa on niin kun, mennään kanelia vähän pidemmälle, mutta kanelissa on sellaisia, mitä on tietysti muissakin mausteissa, mutta nyt se esimerkiksi korostaa kardemumman makua. Että jos te teette vaikka kanelipullia, niin siihen kun tulee kardemummaa ja sitten kanelia, niin sillä seilonkanelilla saatte puustattua sitä kardemumman makua ja ihan niin kuin mielettömän hyvät mausteiset maut siihen pullaan. Joo, tämä oikeastaan kanelista, mun ei pitänyt siitä puhua näin paljon, mutta tuli nyt mieleen, että pitää vähän tuosta kertoa. Mutta sitten kaikki muutkin mausteet, ne kannattaa ostaa. Kardemummakin, kun siitä puhuin, niin kokonaisena. Kaikki tällaiset, että ne sitten jauhaa siinä, paahtaa vähän ja jauhaa morttelissa, niin ihan superhyvä. No sitten jos teillä on niitä valmiiksi jauhettuja, että ette saa kokonaisina, niitä, tai nyt rupeatte muuttaa sen maustekaapin siihen kokonaisiin mausteisiin ja teillä jää niitä vanhoja jäljelle, niin siinäkin on hyvä kikka se, että laitatte pikkusen öljyä pannulle ja kuumennatte sen ja sitten ne mausteet siihen ja kuulotatte sitä, niin sieltä tulee taas ihan semmoinen todella niin kuin voimakas mausteiden semmoinen ilotulitus sieltä ja se niin kuin oikein ne aukeaa kukkaansa ne mausteet. Ja varsinkin jos ne on vähän vanhentuneet ja ne on vähän niin kuin laimentuneet niiden maut, niin sillä tavalla saa boostattua niitä vielä vähän niin kuin tälleen tekohengitettyä niitä uudelleen käyttöön. Toki tuoreille maustejauheille myös tekee tosi hyvää. Ja tämä oli oikeastaan se, kun mä puhuin tuossa alkuun sellaista jostain kurpitsapadasta tai jostain tällaisesta, niin sellaisen mä teen aina sillä tavalla, että mä laitan sen öljyn siihen, mausteet siihen ja sitten kuulotan hetken ja sitten vasta heitän ne, vaikka ne kurpitsat sitten siihen pannulle ja pyörittelen ne siihen öljyyn, niin ihan super hyvä, että kannattaa ehdottomasti kokeilla. Ja miksi sitten niin kun kokonaisina, niin sen takia, että kun sen jauhaa sen kokonaisen, että esimerkiksi jos kahvipavun ottaa ja sen jauhaa, niin siitä tosi nopeasti rupeaa laimenee se maku, että siitä ei enää saa sitä aromia irti. Ja sama on mausteissa. Ja se johtuu siitä, että kun se on semmoista pientä jyvästä tai semmoista jauhetta, niin siinä on valtavasti enemmän pinta-alaa, siinä ulkopinta-alaa, mikä reagoi hapen kanssa. Ja se happi on sellainen, mikä siihen sitten sen pikkuhiljaa, ei se niinku pilalle mene, mutta se vaan sitten katoaa ne maut siitä. Joo, sitten säilytyksestä sen verran, että kuivamausteet olisi hyvä säilyttää kuivassa, valolta suojattuna ja viileessä. Mulla on tuossa keittiössä tuommoinen perinteinen maustekaappi, eli se on liesituulettimen päällä. Johtuu siitä, että liesituulettimen putki menee ylöspäin, niin siellä ei oikein mitään muuta saa kuin sellaisen niin kuin kapea, ohut, mikä sellainen ei syvä kaappi, niin sinne ei oikein muuta pysty laittamaan kuin mausteita ja sen takia siellä on. Se on ihan ok, koska se on valolta suojattu. Ja sitten jos käyttää tuommoisia ilmatiiviitä purkkeja, eli aina kun ostatte kaupasta sen maustepussin niin, ja olette avannut sen, niin laittakaa ilmatiiviin sen purkkiin sen jälkeen.
Mutta se ei ole ihan viileä, eli se on itse asiassa niin kuin keittiön lämpimin paikka, kun se on siinä se lieden lämpö tulee ja kaikki. Et se on sellainen pieni miinus, mutta jos niitä nyt ei säilytä sillä vuositolkulla niitä mausteita, niin en mä koe sitä niin pahana. Mutta jos löytyy joku vähän viileämpi kaappi, niin vielä parempi. Jääkaappiin ei kannata laittaa. Siellä on pikku riski siinä, että siellä sekoittuu maut niiden jääkaappi, mitä siellä onkaan eri aineksia, niin niiden kesken. Ja sitten kosteutta saattaa tulla, kun jääkaapissa on tuommoista kondenssivettä helposti. Ok, siinä oli noi kuivamausteet. Mennään sitten seuraavaksi tuoreyrtteihin. Se on semmoinen kanssa aika tyypillinen, mitä nykyään käytetään. Niitä saa tosi hyvin kaupasta, eri lajeja, ja mäkään en edes tunnista kaikkia, mitä siellä on. Niitä on helppo kasvattaa itse ihan siemenestä. Ja jos te tuotte kaupasta esimerkiksi semmoisen yrttipuskan, niin ihan hyvä idea on ottaa sellainen vähän isompi yrttiruukku, joku 8 senttiä x 8 senttiä kokoinen. Ja sitten keittiössä, jos on pikkusen yrttimultaa, niin istuttaa niitä kaupasta tuotuja yrttejä siihen sen takia, että siinä on helpompi pitää se mullan kosteus hyvänä, kun siinä on vähän enemmän sitä multaa, saa vähän ravinteita siihen lisää ja ne säilyy aika hyvin siinä. Ja kannattaa vaan se, että ne saa riittävästi valoa, ne on lämpimässä ja sitten koko ajan pitää silleen sopivan kosteena sitä multaa. Sitä kannattaa, että myös yrtin saa tapettua sillä, että siihen laittaa liikaa vettä, ja tietyt yrtit vaatii enemmän, niin kuin esimerkiksi joku rosmariini, niin sit se saa olla aika kuivaa se multa, että sitä kannattaa vähän tarkkailla. Ja varsinkin jos itse kasvattaa siemenestä, niin sitten ollaan niin kuin aika skarppina sen suhteen, että koska on kiva, että on semmoinen iso määrä yrttejä koko ajan kun tulee jotain mieleen, niin sieltä voi sitten niitä napsia ja leikata latvoja ja antaa rehevöityä niiden yrttipuskien siellä. Mä jaottelen yrtit silleen oikeastaan 2 osaan, eli tämmöisiä hentoihin yrttejä vähän semmoisia vahvempiin. Ja näitä hentoja mä tarkoitan tämmöisiä jotain korianteri esimerkiksi, mikä on ihan semmoinen mun suosikki. Kaikki tämmöiset itämaiset ruoat vähänkään, niin sinne aina sankolle korianteria, niin ei paremmaksi vaan muuttuu. Tässä on jännä se, että tää on joku tämmöinen fysiologinen, anatominen, geeneihin liittyvä. En tiedä mihin se ihan faktisesti liittyy, mutta joidenkin mielestä se maistuu fairille. En tiedä sitten, että kuka on maistanut sitä fairia, tietää, että sille maistuu, mutta kuitenkin siinä on kuulemma semmoinen joku saippuainen maku. Mutta ei mennä siihen makumaailmaan, että jos tykkäätte korianterista, niin kannattaa ehdottomasti sitä käyttää. Ja siinä on esimerkiksi sellainen, että käyttäkää myös ne varret. Siinä on ihan täsmälleen sama se korianterin maku siinä varsissa, mutta niitä lehtiä ei kuitenkaan niin paljon, niin kun ottaa sen nipun ja viipaloisen varsineen päivineen, niin saa huomattavasti enemmän yhdestä puskasta yrttejä. Ja jos käytätte niitä lehtiä, niin älkää heittäkö niitä varsia pois, nyt laittakaa ne ilmatiivisen pakettiin vaikka jääkaappiin, niin siinä hetken aikaa säilyy ihan hyvänä ja sitten silppuutte ne johonkin muuhun ruokaan seuraavalla kerralla. Sama juttu on esimerkiksi joku basilika, se on tyypillinen sellainen tämmöinen hento. Ja näissä hennoissa on se, että ne ei niin kuin kestä haudutusta tai tämmöistä kovaa kypsytystä. Niissä ei ne maut säily. Eli kannattaa aina lisätä ne sitten siinä ruoan loppuvaiheessa. Jos olette tekemässä esimerkiksi tomaattikastiketta pastalle, niin älkää laittako alkuun sitä tomaattia sinne hautumaan, vaan ei tomaattia kuin basilikaa. Niin laitatte vasta sitten lopuksi sen pilkotun basilikan siihen pinnalle, pyöräytätte sen ja sitten suoraan lautaselle. Tai sitten ihan varipottelee sen sinne annoksen päälle. Todella hyvä. Sama juttu niin kuin korianteri ja tämmöiset muut hennot yrtit. Ja sitten tuohon niin esimerkiksi tuo basilika, niin kun siinä on se lehti on semmoinen iso, niin se on helppoa, että otatte niitä lehtiä, laitatte niitä pinoon päällekkäin ja rullaatte siitä semmoisen rullan ja sitten vedätte pitkittäin viillon siitä veitsellä, terävällä veitsellä, niin silloin te saatte niin monta kerrosta, kun siinä rullassa on, niin moneen osaan sen basilikan lehen, tai ne kaikki basilikan lehet siitä kerralla, ja sitten sen jälkeen niin poikkipäin pieneksi sellaiseksi silpuksi, niin silloin teille tulee semmoista tasakokosta yrttisilppua, kivan näköistä, ja mikä tärkeintä siinä on se, että verrattuna siihen, että jos te laitatte niitä basilikan lehtiä vaikka leikkuulaudalle ja rupeatte hakkaa veitsellä niitä, niin silloin te rusennatte sen aika herkänkin lehen, ja sitten se itse leikkuulauta on ihan vihreä, ja ne kaikki maut on niin murskattu sitä lautaa vasten. Eli mielellään silleen viiltävillä, terävällä veitsellä ja viiltävillä vedoilla se silppuaminen. Voi toki saksillakin vetää sitä vaikka suoraan sinne kattilan päälle. Sitten toisena tämmöisenä tuoreyrttiryhmänä mä pidän tämmöisiä puuvartisia, tämmöisiä vähän vahvempia, esimerkiksi rosmariini.
niin se kestää taas hyvin haudutusta ja se on ihan hyväkin laittaa silloin, kun teette jonkun vaikka pataruuan, niin sinne rosmariini koko oksa, sillä tavalla, että siinä on se rankakin mukana ja sen voi sitten nostaa pois sitä lopuksi. Tai sitten pilkkoo ne rosmariinilehdet sinne ruokaan ihan miten tykkää sitä laittaa. Ja sitten näihin molempiin liittyy sellainen, että näitä voi myös herätellä vähän, eli laittaa oliiviöljyä vähän pannulle, kuumentaa sitä ja ne yrtit käyttää nopeasti siinä ja sitten laittaa ruokaa, niin niistä tapahtuu vähän samantyyppinen, eli ne aukeaa ne yrtit, ne niin kuin voimistuu ja sitten niistä lähtee se semmoinen terävyys pois, että niistä tulee ihan älyttömän hyviä. Sama juttua voi tehdä vaikka vähän kiehuvaa vettä, niin siinä ihan vaan nopeasti käyttää ne, niin ne niin kuin tavallaan aukeaa kukkaansa sitten se yrtti. Että tätä kannattaa ehdottomasti kokeilla. Joo, ja tuossa alussa mä kerroinkin vähän sitten siitä, miten niitä säilytetään, eli just päinvastoin, eli ne tarvii lämpöä, valoa ja kosteutta, kun taas nämä kuivamausteet oli toisinpäin. Ja kannattaa, jos itse kasvatatte yrttejä, niin kannattaa sitten hommata sellainen joku LED-valo, kasvatusvalo. Nämä huoneenvalaisimet ei ihan riitä siihen kasvin tarpeisiin ja talvisaikaa sitten ei taas ulkoa tule valoa. Eli semmoinen joku tai tämmöinen LED-kasvivalo, niin se on energiasäästävä ja sitten nyt kun on noita energia-appeja, missä näette sähköhinnan, niin silloin tietää, kun sähkö on halpaa, niin sitä on tuotettu vähän niin kuin ylimääräistä, niin silloin sitä on tälleen ekologistakin käyttöä, että napsautatte silloin sen lisävalon päälle. Mä en ole niin tarkka siinä sen kasvin vuorokausrytmistä, että kunhan se saa sitä valoa. Ja varsinkin tämmöiset yrtit, mitkä nyt ei ole tarkoitettu lopuelämää siinä kasvatettavaksi, vaan sillä tavalla, että ne on niin kuin hetken aikaa pysyy hyvänä ennen kuin ne on syöty. Ja sitten tähän, mikä on kiva juttu näissä toisin kuin noissa kuivamausteissa, niin näissä tuoreyrteissä on se, että aika harvoin saa ylimaustettua. Eli voi heittää huoletta sen kourallisesta korianteria sinne ruokaan ja se on edelleen niin kuin loistavan makuusta. Ja nyt muutama poikkeus toki lukuun ottamatta, mutta esimerkiksi salvia on sellainen, mikä voi mennä vähän överiksi. Esimerkiksi mulla salviapasta on semmoinen ihan superlemppari. Mä kerron jossain pastajaksossa tai jossain sitten enemmän siitä reseptistä, mutta niin vähän vaan öljyä, valkosipulia, salvia, kuulottaa niitä nopeasti pannulla, tuorepasta sinne sekaan ja pyöräyttää ja se on sillä selvä. Niin sen kanssa kannattaa olla vähän varovainen, että älkää nyt ihan koko pensasta laittako sinne kerralla. Mutta muuten niin kuin aika huoletta niitä voi käyttää ja yleensä sitä tulee vähän niin kuin liian varovasti laitettu, että kannattaa ihan reippaasti niitä aina käyttää. Että semmoinen yksi, jos kaupasta ostatte, niin melkein semmoinen yksi pensas menee yhteen ruokaan, niin kun tekee vaikka 4 hengelle. Joo, sitten kolmantena näistä mausteista, mitä mä käytän, niin on erilaiset juuret, maavarret, sipulit tällaiset ja niissä erityisesti esimerkiksi inkivääri on semmoinen, mitä mä käytän tosi paljon, ihan samalla lailla kuin joku toi korianteri on sellainen, että mä käytän paljon, nyt toi inkivääri toimii se korianterin kanssa loistavasti, vähän tämmöistä itämaista fibaa siihen saa, tai sitten tekee ihan tämmöisen inkiväärijuoman, kuumaa vettä, hunajaa ja sitten tai agavesiirappia, jos ei hunajaa käyttää ja sitten inkivääristä sitä mehua siihen, niin ihan super hyvä. Ja tätä kannattaa raastaa ruokiin, kun laittaa, niin semmoinen hienoteräinen microblade-terä oleva raastin, niin sillä raastaa sen, niin se tulee tasaisesti sinne ruoan mukaan. Sama juttu on niin kuin valkosipuli. Niin mä laitan nykyään melkein joka paikkaan sitä valkosipulia. Se on jotenkin, se antaa semmoista pientä umamisuutta. Ja mä en välttämättä laita hirveän paljon. Että ihan 1/3 kynttä sinne raastaa jonnekin pastakastikkeen sekaan, niin ihan superhyvä. Ja sen takia niin kuin mieluummin ehkä raastaen kuin veitsellä hakaten, koska veitsellä kun se hakkaa, niin sitten tulee semmoista pientä palasta ja sitten se ei ole ihan niin tasaisesti siellä ruoan seassa se valkosipulin maku. Eli siellä tulee semmoisia pieniä sattumia, mitkä toinen lusikka maistuu vähän enemmän valkosipulia ja toinen ei. Eli se, kun vedät sillä hienolla raastimella, niin se on semmoista ihan mönjää, mikä sinne menee ja sen saa kauniisti sinne sekaisin. Ja jos teillä on tommoinen valkosipulipuristin, niin antakaa se vaikka Anopille tai sitten tehkää jotain sille, mutta no joo, saa sitä käyttää jos haluaa, mutta mä en oikein tykkää siitä puristamalla sitä valkoisesta tulee semmoinen kitkerän makuinen. Mieluummin tuon raastin ja muutenkin silleen keittiön noita välineitä ihmisillä tuppaa olemaan vähän turhan paljon, niin kannattaa mieluummin kunnon raasti hommata ja sitten unohtaa se puristin, että sen saa kyllä veitsellä ja raastimella saa jo tosi paljon aikaiseksi kaikenlaista.
Joo, otetaan sitten viimeiseksi suola. Vaikka mä sanoin tuossa, että yleisimmät on ne pippurit ja noin, mutta suolahan nyt varmaan se yleisin, mutta mä en pidä sitä sillä tavalla samanlaisena mausteena kuin esimerkiksi pippuri. Et mä jaottelen mausteet sillä tavalla, että on niitä mausteita, mitkä lisää makua ja niitä, mitkä nostaa makua. Ja pippuri esimerkiksi on semmoinen, mikä lisää makua. Et jos laitat sitä pippuria ruokaan, niin siihen tulee sitä pippurin tulisuutta siihen niin kuin ruokaan, mutta jos sä laitat suolaa, niin se suola ei varsinaisesti ole semmoinen, niin kuin, se ei ole semmoinen maku, mutta se taas nostaa sitten ne raaka-aineen maut esiin ja se nostaa sieltä sellaista moniulotteisuutta, että kaikki ruoat kyllä vaatii suolan. Nyt ei pitäisi tällaista tietysti sanoa, kun pitäisi vähentää suolan käyttöä, se on huonoksi verisuonistolle ja kaikkea. Totta, kannattaa olla tarkkana tässä. Mä itsekin yritän vähän silleen terveellisesti syödä, mutta tuon suolan kanssa mulla on aina semmoinen pieni tasapaino, että paljonko sitä laittaa, että saako maku kärsiä siitä, että ei laitakaan suolaa. Mutta siihenkin on juttuja, millä tavalla sitä voi vähän vähentää. Mä käytän suolaa silleen, että jos nyt mennään taas johonkin tuommoiseen pataruokaan, missä on semmoisia isoja, vaikka jotain niin kuin kasvispaloja, niin mä laitan semmoisen perussuolan sinne, eli semmoisen aika miedon suolan heti siinä haudutusvaiheessa, niin silloin ne imeytyy se suola niihin jokaiseen raaka-aineeseen hyvin. Sitten kun se alkaa olla se haudutus loppuvaiheessa, mä maistan, lisään vähän vielä suolaa, mä jätän sen ihan pikkusen alisen suolan vielä. Ja sitten mä teen silleen, että kun mä laitan annoksen pöytään, niin sitten viimeistelysuola, mitä ihan kaikkeen voi laittaa ja pitää laittaa, niin muutama hippu sitten viimeistely tämmöistä jotain Maldon sormisuolaa siihen päälle, niin sillä tuo sen niin kuin viimeisen suolauksen siihen, ihan loistava. Ja minkä takia mä sanon ihan kaikkeen, niin sen takia, että sitä voi laittaa ihan kaikkeen. Että jos teette vaikka suklaajäätelöä, otatte siitä pallon ja sitten yksi suolahippu siihen päälle, niin ne suklaamaut niin ne räjähtää suussa. Se on ihan semmoinen taivaallinen maku, se nostaa sitä suklaamakua. Että kannattaa ehdottomasti kokeilla myös noihin makeisiin juttuihin. Ihan pikkusuola, niin se nostaa. Mutta sitten toki sitä kannattaa vähän vältellä, että kannattaa pikkusen, siihen tottuu siihen suolaan niin helposti ja koko ajan pitää olla enemmän ja enemmän. Eli ei kannata totuttaa itseensä hirveän vahvasti suolattua. Ja sitten siellä on sellaisia, että esimerkiksi etikat ja hapot on sellaisia, millä saa nostettua niitä ruoan makuja suolan tapaisesti. Eli laittaa pienen lorauksen etikkaa vaikka johonkin kastikkeeseen, niin se nostaa sen kastikkeen makua ihan uudelle tasolle. Tai vähän puristaa sitruunaa sekaan. Mä en käytä hirveästi etikkaa, se on ihan hyvä. Mä käytän fermenttejä, koska mä fermentoin ihan kaiken. Tomaatit, paprikat, chilit, sienet ja kaikki leivät. Mutta nyt, niin siitä tulee paljon sitä fermentointinestettä. Että jos vaikka fermentoi tomaati esimerkiksi, niin sitten tulee tosi paljon sitä fermenttinestettä, niin siinä on itsessään suolaa, kun se tehdään 2% suolalla. Mä kerron fermentoinnista vielä oman jakson pidän ja kerron siinä tarkemmin, ei mennä nyt siihen, mutta kuitenkin, ja siihen saa sitä nyt niin hapamuutta ja sellaiset makua, siihen tulee paljon semmoista moniulotteisuutta, vivahteita siinä fermentissä. Ja varsinkin nyt kun sanoin tuon tomaattin fermentoinnin, niin mulla on ihan tieteellisesti todistettu fakta, että ei kukaan pysty kyseenalaistamaan ikinä. Ja tämä tieteellinen tutkimus on se, että mulla on 2 pientä lasta ja ei nyt enää niin pieniä, tämmöisiä teini-ikäisiä tai varhaisteinejä. Ja ne on ollut semmoisia vähän jyrkkiä tiettyjen makujen kanssa, mutta nyt toi tomaattikastike, mitä mä teen pastalla ja laitan 1/3 fermentoitua tomaattia, niin se on niinku uponnut aina. Se on niinku, pitää sitä ihan parhaana tomaattikastikkeena. Mä en edes käytä sinne mitään lihaa, mä laitan linssejä sinne ja nyt sit toki niinku, jotain porkkanaa pohjalle ja selleriä sellaista. Niin, mutta tosi simppeli ja makumaailma ihan superhyvä. Ehdoton suositus, varsinkin jos teillä on lapsia, niin kannattaa kokeilla. Aika nopea se fermentointi saattaa tuntua vähän monimutkaiselta hommalta, mutta se on niin kuin tosi simppeli, helppo tehdä, ei vaadi paljon työtä, se tulee vähän niin kuin itsestään siinä. Ja ainakin mulla se on muuttanut tämän koko ruoan maustamisen maailman ihan täysin toi fermentointi. Et se on sellainen, mihin ehdottomasti kannattaa niin kuin syventyä, mutta tosissaan mä teen siitä ihan oman jakson, niin palataan siihen sitten myöhemmin. Joo, tuossa tulikin oikeastaan nyt se makumaailma, mitä mä käytän maustamisessa. Varmaan unohtui paljon asioita. Mä laitan tuonne omille nettisivuille siitä sitten vähän korjauksia, jos tein jotain virheitä tässä hölistessä ja nyt kirjoitan vähän tarkennuksia, lisäyksiä. Laittakaa mulle palautetta mielellään, jos teillä on jotain tiettyjä tapoja, miten te olette maustanut tai huomaatte, että mä teen jonkun ihan selkeän virheen tässä. Mä saatan ihan
ajatuksissani puhua jotain väärin tai sitten mulla saattaa olla ihan virheellinen ajatus johonkin juttuun, koska tämä on silleen kiva tämmöinen makumatka, että te saatte sen, mitä mä teen ruuassa, mutta sitten tavallaan mä saan itse myös siinä oppia koko ajan, kun tulee palautetta. Sitä on tosi kiva aina kuunnella, kun joku kertoo, että no, mä fuulin tuon sun jutun, mutta sitten mä teinkin itse asiassa näin, että ootko kokeillut, että tämä on ihan uusi tapa, että tämä itse asiassa toimii paremmin, niin ihan loistava. Jos kuuntelet tätä ihan pelkkänä audiona, niin tämä on noissa kaikissa yleisissä podcast-alustoilla, mutta tämä on myös sitten videona YouTubessa. Kannattaa ehkä vilkaista joskus myös se kuvallinen versio, jos olet pelkkää audioversion varassa, koska siellä sitten mä laitan sellaisia pieniä klippejä, missä mä näytän niitä esimerkkejä, mitä mä puhun tässä, niin se saattaa vähän aueta. Varsinkin mä oon tekemässä nyt Patongissa myös tämmöisen jakson, niin siinä on paljon semmoista niin pyörittelyä, rullausta, taittelua, kaikkea siihen taikinaan liittyen, niin niitä on helpompi demonstroida silloin, kun näyttää sen videolla. Kannattaa käydä tsekkaamassa YouTube, laittakaa ne kanavat tilaukseen, sitten mulla on noin Instat ja Facebookit ja mitä kaikkea näitä nyt on, niin siellä on omat feedit, sinne tulee ehkä enemmän semmoisia annoksia ja fiiliksiä, vähän lyhyempiä filkkoja, mutta seurailkaa mistä seurailette, mutta tosi kiva, että jaksoit kuunnella ja katsella tähän asti. Mä toivotan tosi maukasta ja ihanaa syksyä. Palataan taas seuraavissa jaksoissa. Mä olin Ville Wikstedt. Moi moi!